nälkäisesti. Kyllä. Vaikka viimeisestä ateriasta onkin jonkun verran aikaa. Ulbeck keskialueella vastassa. 3,5 minuuttia hetken kuluttua pelattu kolmatta jatkoerää. Kiekko Kärppien päätyyn. Bannister. Ja sitten kiekkoa pelataan tänne päätyä kohti. Keskialueelle kiekko. Ulbeck vastassa. Ulbeck yli alueen. Hän tahdittaa. Nyt on paikkaa! Huuetaan Tampereella puoliseutua huutaa ja herttiset leirit sentään. Kuka se maalintekijä on? Pirnes, joka tekee sen. Esa Pirnes ratkaisee Oulun Rakkilassa ja Tappara voittaa Suomen mestaruuden keväällä 2003. Oli pahan shokkia, johan sitä odoteltiinkin. Sitä odoteltiin reilut 100 minuuttia, mutta näin siinä kävi. Esa Pirnes on tämän ottelusarjan ehdoton hahmo ja 15 vuoden tauon jälkeen Tappara juhlii. Heti Juti, sulta kysymys, miltä tuntuu, kun sen verran, vaikka sä oot hyvin puolueeton ja muuten, niin sanon nyt, että kyllä se vähän lämmittää, eikö niin? No kyllä se sitten lämmittää ehdottomasti ja sitten tää matka, minkä Rautakorven Jukan johdolla, niin tää joukkue tän kevään tai tän kauden aikana teki, niin on kerrassaan huikea. Ulbeckin Jaakko on kyllä niin paljon tehnyt töitä, että hänellä on iso osa tässä maalissa. Hän kääntää sen tosta Pirnekselle, vetää one-timerin, taitaa längistä lirahtaa sisään, ei voi yhtään.